Tervetuloa Korani-ohjelman pariin. Tänään osa on 54. Paikalla ovat asiantuntijamme professori Jaakko Hämeenanttila ja imami Anas Hazar. Armollisen suura. Hyvät herrat, mitä haluaisitte täältä nostaa esiin? No, armollinen tietenkin on aina, Rahman on aina mainittu Jumalan nimen Allahin kanssa aika usein tässä, ja se on se erikoisuus tässä. Tämä suurahan on niistä medinalaisista suurista, vaikka se puhuu aika paljon tuomiopäivästä ja elämästä paratiisissa ja helvetissä, eli niiden seuraamukset, ihmisten seuraamukset, ne uskovat ja sitten kahtena osana ja sitten ei uskovat. Ja jotenkuten se liittyy ehkä myös jonkun verran järjestyksessä seuraavaan suuraan myös näiden jaon kohdalla. Mutta tässä erikoisuutena, että on se yksi sääntö, mikä tässä viitaten siihen medinalaisuuteen, on tämä puntarin tärkeys ja vaakan tärkeys. Niin, että Jumala asetti vaaka meille, ja vaaka on mainittu tässä jo kaksi kertaa ja mainittu muuallakin yhteensä muistaakseni 4 kertaa Koranissa, viitaten sen tärkeyteen, että se on aina pitää ylläpitää oikea vaaka ja antaa oikeudenmukaisesti, ettei jos sitä rikotaan, niin sitten myös tasapaino rikkoontuu yhteiskunnan elämässä. Ja tämä on olennaisin kohta tässä. Joo, tässä on varmasti kysymys juuri sellaista konkreettisesta vaasta, että Koranissa on aika paljon erilaista kauppasanastoa, siellä puhutaan niin kuin kauppatavaroista, siellä puhutaan niin kuin oikeudenmukaisista punnuksista ja vaaoista, ja siellä ylipäänsä näkyy niin kuin tavallaan, että se konteksti, jossa Korani on tullut, niin siinä on, se on semmoinen kauppakonteksti, että on helppo nähdä, että siellä mitkä asiat ovat olleet ikään kuin tuttuja tuon ajan arabeille, nimenomaan siellä Mekan kaupungissa, ja siinä kauppa-asiat ovat olleet semmoista, että siihen selvästi näkyy, että siinä kontekstissa on tämä Korani tullut. Mutta sitten mä haluaisin nostaa tästä esille vähän toisenlaisen asian tästä suuresta, että on sikäli ainutlaatuinen suure, että on ainoa, missä on sellainen, mitä voitaisiin nimittää kertosäkeeksi. Eli siinä on tuo erittäin monta kertaa toistuva kysymys, retorinen kysymys, että minkä herran ne armotöistä te kiistätte. Ja se on ainoa kertomun Koranissa on tällainen selkeä, montakohan kertaa sen esitetty? 31. 31 kertaa, mä en tunne ihan niin hyvin, että lukuja en saa niitä ulkoa, mutta että 31 kertaa toistuu tuo sama kertosäkeen kaltainen toteamus. Ja sitten aina väliin tulee sitten näitä Jumalan armotekoja, joita luonnehditaan ja kuvaillaan. Niiden idea on juuri se, että ne tavallaan ovat todistus samalla Jumalan yksilöstä, Jumalan olemassaolosta. Eli kun sanotaan, että Jumala on pannut meret aaltoamaan ja kohtaamaan toisensa, niin se on kysymys siitä, että jos se ei ole niin kuin ikään kuin Jumala, joka sen on tehnyt, niin kuka sitten on luonut meret? Ja sitten tulee tämä kertotoisen jälkeen tulee tämä kertosää sieltä, että minkä te kiistätte? Kiistättekö tämän vai kiistättekö sitten sen seuraavan? Ja se on aika sieltä tulee niin kuin kirjallisesti vahvasti vakuuttava. Mikä te kaksi? Ja tässä on se taas tämmöinen muoto, mikä ei ole suomen kielellä kaksikko jostain. Niin, arabissa on valitettavasti sen muoto, kun kaksikko, eli duaali. Duaali, joka Suomessa voi sanoa, että yksi henkilö tekee, sinä teet tai te teette, mutta arabissa on myöskin te kaksi teette. Ja sitä ei käytännössä pysty oikein niin kuin käännöksen avulla välittämään, ellei sitä halua tehdä tämän lisäyksiä sinne, että laittaa sen kaksi lukusanan sinne. Eli ikään kuin kysymys osoitetaan niille kahdelle luodulle, että jotka ovat vastuussa, jotka ovat valinnanvaraisia, niin toimivat oman valinnan mukaisesti, eli ihmiset ja jinnit. Eli kysymys osoitetaan näille molemmille. Niin, tämä duaalimuoto jo on tämän takia, että jo puhutellaan kumpaakin ryhmää. Kyllä. Niin, se on sikäli monikolle, että se puhutellaan kahta ryhmää, jossa kummassakin on sinänsä useita yksilöitä. Mä palaisin hiukan vielä siihen vaakaan ihan lyhyesti, että yhdistää taustaa, että myöskin tästä tällainen tekojen punnitseminen ja tuo ikään kuin tuonpuoleinen vaaka, niin se on myöskin Lähi-idässä hyvin vanhaa perinnettä, että meillä esiintyy sekä Egyptissä että Mesopotamissa tällainen ajatus siitä, että ihmisten teot punnitaan, ja että se on esimerkiksi monessa Egyptissä kuvattu aivan niin kuin esimerkiksi hautojen seinillä nimenomaan niin kuin ihan oikeana vaakana, jolla sitten punnitaanko sydäntä tai ihmisen tekoja, mikä on tietysti niin kuin tavallaan sama asia. Eli siellä on aika paljon nähtävissä Koranissakin semmoista sitä samaa perinnettä, mikä tunnetaan sitten Lähi-idästä niin kuin sekä ennen että myöskin toki Koranin jälkeen.
siirrymmekö jo tuonne onnettomuuden suuraan? Onnettomuus tai tapahtuma, niin tämä on se yksi alue, ja on yksi myös tuomiopäivän nimistä. Sillä on useampi nimi, josta kuuluu tämä. Siinä tulee myöhemmin al-haqa, al-qari'a, as-saa, hetki tai tunti. niin se, sillä on monta nimiä, niin tämä on yksi niistä. Ja tässä on erikoisuutena, että se ihmisten jakaantuminen kolmen eri tyyppiin tuomiopäivän jälkeen, eli ne, jotka eivät uskoneet, ja heidän laita, ja sitten ne, jotka ovat uskoneet, jaetaan omalta osaltaan kahteen osaan, eli näistä yhteensä kolme. Eli ne, jotka olivat ensimmäisiä uskoessa ja tekemässä, kuten lähettiläät käskivät ja toivat Jumalalta, ja sitten ne, jotka tulivat myöhemmin ja eivät olleet niin korkealla tasolla. Toinen selitys näille kahdelle ryhmälle on, että ne puhuu muslimeista rikoisuutena, että se ensimmäinen joukko muslimeista ja sitten myöhemmät muslimit. Tämä on toinen selitys tälle kahdelle uskovien jaolle. Että muiden kansojen osalta niin ei viitata tähän, vaan että tämä on se toisten selittäjien mielestä. Ja tässä annetaan tai luetellaan ikään kuin viisi todistetta sitten tämän suuran myötä, että jälleen herääminen tulee ja esimerkkejä annetaan tästä omista kohdista, omasta maailmasta sekä omista siemenistä, että niistä mitä laitetaan maahan, että vedestä ja tulesta ja niin edelleen. Siinä on myöskin semmoinen Koranin symboliikka, joka tulee aika selvästi näkyviin, poikkeuksen selvästi näkyviin juuri tuo oikeanpuolisen ja vasemmanpuolisen jakko. Eli Koranissa on monenkaltaista symboliikkaa. Meillä on valosymboliikkaa, että valo on ikään kuin hyvä ja pimeys on paha. Se ajatus esiintyy usein. Sekä sitten juuri tuo ajatus siitä, että oikeanpuoliset ovat ne, jotka pääsevät paratiisiin. Vasempi puoli, se on se huonompi puoli, se on se, joka sitten joutuu helvettiin. Ja samaa näkyy, niin kuin me ollaan täälläkin keskusteltu siitä, kun ihmiset saavat sen tekojen kirjansa sitten käteensä, niin se on ihan eri, se saako sen oikeaan käteen vai vasempaan käteen. Eli hyvin vahvattuinen symboliikka myöskin näiden oikean ja vasemman välillä. Jakeessa 79 annetaan ohje Koranin lukemisen tai itse asiassa Koranin koskemisen suhteen, kun sanotaan, että tämä on jalo Korani varjellussa kirjassa, johon saavat koskea vain puhtaat. Tästä puhtauden käsitteestä on ilmeisesti olemassa erilaisia tulkintoja, vai kuinka? Joo, tässä on myös lainopillisesti on ollut kaksi tulkintaa, riippuen arabian kielen tulkinnasta, miten nämä oppineet ovat tulkineet sitä. Niin onko se kielto vai onko se negaatio? Niin tässä kohdassa. Eli onko tässä puhutaan, että siihen ei kykene koskemaan muut kuin puhtaat, eli enkelit. Eli sitten se puhutaan siitä Koranista, tai joka on Jumalan luona kirjattu. Ja toiset sitten käsitellät sitä kieltona, joka tarkoittaa, että nyt tässä maan päällä niin Koraniin ei kosketa ennen kuin puhdistaututaan, kuten rukoukseen puhdistaututaan. Tehdään se abluutio ja sitten vasta sen jälkeen kosketaan siihen. Se on hyvä, että tämä tulee tässä esille, koska mehän ollaan täällä usein korostettu sitä, että Korani ensisijaisesti on ääntä, tai että se on se Jumalan luona oleva asia, ja sitä, että se painettu kirja, painamustella paperilla oleva kirja, että se ei ole sillä tavalla samassa mittakaavassa niin kuin, tai yhtä intensiivisesti sitä Korania, ja se on toki näin, mutta samaan aikaan muslimit kunnioittavat hyvin suuresti sitten myöskin näitä Korani-kappaleita, eli siinä liittyy paljon muitakin tapoja tai käskyjä kuin ainoastaan tuo puhdistautuminen, eli Koraniahan ei saisi esimerkiksi lattialle laittaa tai ei saa mielellään laittaa toista kirjaa Koranin päälle, että sen Koranin pitäisi olla niin kuin siellä ihan konkreettisestikin muiden yläpuolella ja siihen pitäisi suhtautua sangen kunnioittavasti, että se ei ole ollenkaan semmoinen kirja, joka vaikka se ei kuitenkaan se, niin kuin se Koranin ydin ei ole se painettu kirja, niin kuitenkin se painettu kirjakin on niin tärkeä. Mä haluaisin tuoda erikoisen jakeen juuri ennen tätä, eli siinä valana, joka tulee tuossa, niin joka puhuu tähtien asemista.
Jotkut ovat muinoinsaan kääntäneet sitä, että, tai tulkineet sitä, että tahtien putoamisesta, mutta se on arabian kielellä mawaqi' eli paikat. Ja ehkä nyt tähtitieteilijät voivat ottaa tästä enemmän, että mikä nähdään todella taivaissa ovat tähtien paikkoja, eikä itse tähtiä. Saat olla, että tähti oli tuolla jonakin aikana muinaisesti, että se ei ole siellä enää, se on liikkunut jonnekin muualle. Aivan. Riennämme vielä hetkiseksi ennen luentaa raudan suuraan. Haluaisitteko mainita siitä evästykseksi kuulijoillemme jotakin? Tässä puhe on sekä ikään kuin valtiolle että kansalle tässä yhteisesti. Eli tässä on puhe sille islamilaiselle yhteisölle, että miten kuuluu olla ja miten kuuluu toimia. Niin tämä on semmoinen viestivä suura, niin tämän suhteen niin sisältää useita sääntöjä. Niin, ja erikoisuuteen, että puhutaan raudasta ja suuran luku on 57, niin ehkä joku muu saa ottaa toisen merkityksen tästä, mutta kuitenkin se on aika yllättävää, että luku 57 liittyy tähän raudan suuraan ja ainoa paikka, jossa rauta mainitaan tällä tavalla erityisesti. Ja että siinä kehotetaan, että tämän valtion rakenne tarvitsee tällaista aineesta kuin rautaa, että se olisi vahva ja hyvin rakennettu. Ja nyt tiedetään, että paljon nykyvaltioista rakentuu raudan päälle ja siitä saadun voiman kautta. Kiitoksia. Kuuntelemme luentaa seuraavaksi. 55. Armollisen suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Armollinen opetti Koraanin, loi ihmisen ja opetti hänet puhumaan selkeästi. Kuu ja aurinko kulkevat radallaan ja tähdet ja puut kumartavat häntä. Hän korotti taivaan ja asetti vaan, jotta te ette tekisi vääryyttä punnitessanne. Punnitkaa oikeudenmukaisesti, älkää väärentäkö punnuksia. Maan hän asetti ihmisiä varten. Siellä on hedelmiä ja palmuja kukintoineen, jyviä korsissaan ja yrttejä. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Hän on luonut ihmisen savesta kuin saviruukun ja jinnit kirkkaana loistavasta tulesta. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Hän on idän ja lännen herra. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Hän on pannut meret aaltoamaan ja kohtaamaan toisensa, mutta niiden välissä on muuri, jota ne eivät voi ylittää. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Niistä meristä saadaan helmiä ja koralleja. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Hänelle kuuluvat myös laivat, jotka kyntävät merta, kohoten siitä kuin vuoren huiput. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Kaikki, jotka elävät maan päällä, katoavat, mutta herrasi mahtavat ja jalot kasvot säilyvät. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Kaikki, jotka ovat taivaassa ja maassa, kääntyvät joka päivä hänen puoleensa jossakin asiassa. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Vielä meillä on aikaa teille, te jinnit ja ihmiset. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Jinnien ja ihmisten joukot, jos kykenette kulkemaan taivaan ja maan halki, kulkekaa, mutta ette te siihen pysty ilman lupaa. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Teidän päällenne lähetetään tulenlieska ja sulaa kuparia, ettekä te voi auttaa itseänne. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Kun taivas halkeaa ja punertuu värjätyn nahan kaltaiseksi, minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Ei ihmisiltä eikä jinneltä enää kysytä heidän synneistään. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Vaan syntiset tunnetaan merkistään ja heihin tartutaan hiuksista ja jaloista. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Tässä on nyt helvetti, jonka syntiset kielsivät. He kulkevat sen ja kiehuvan veden välillä. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte?
mutta sitä, joka pelkää herransa mahtia, odottaa kaksi puutarhaa. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Täynnä versoja. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Ja niissä on kaksi pulppuavaa lähdettä. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Ja kaikenlaisia hedelmiä. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? He saavat makailla silkkityynyin pehmustetuilla vuoteilla hedelmien riippuessa käden ulottuvilla. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Siellä on kainoja neitoja, joihin ihminen tai jinni ei ole koskenut ennen heitä. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Kuin rubiineja tai koralleja? Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Eikö hyvän palkka olekin hyvä? Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Niiden lisäksi on vielä kaksi muuta puutarhaa. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Tumman vihreää, minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Niissä on kaksi runsasta lähdettä, minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Ja hedelmiä, palmuja ja granaattiomenoita, minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Niissä on sorjia kauniita tyttöjä, minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Tummasilmäisiä teltoissa varjeltuja. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte, joihin ihminen tai jinni ei ole koskenut ennen heitä? Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Hurskaat saavat makailla vihreillä pieluksilla ja kauniilla koristematoilla. Minkä herranne armotöistä te siis kiistätte? Siunattu olkoon mahtavan ja jalon herrasi nimi. 56. Onnettomuuden suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Kun onnettomuus kohtaa, ei sitä voi estää. Toiset se nostaa, toiset laskee. Kun maata järkytetään ja vuoret murennetaan ja niistä tulee lentävää tomua ja teidät jaetaan kolmeen, niin keitä ovat oikeanpuoleiset ja keitä vasemmanpuoleiset? Ensiksi tulleet tulevat ensiksi. He ovat Jumalan lähellä autuuden tarhoissa, joukko aikaisempia ja vähän myöhäisempiä. He makailevat kirjailuilla vuoteilla toisiaan vastapäätä. Siellä kiertävät ikuiset nuorukaiset tarjoten lähdevettä kupeista, ruukuista ja maljasta. Siitä he eivät saa päänsärkyä eivätkä juovu. He valitsevat myös hedelmiä ja linnunlihaa halunsa mukaan. Siellä on tummasilmäisiä tyttöjä kuin varjeltuja helmiä palkkana heidän teoistaan. Siellä heidän ei tarvitse kuunnella tyhjiä puheita eikä moitteita, vaan heille sanotaan rauha, rauha. Keitä ovat oikeanpuoleiset? He ovat okaattomien lootuspuiden varjossa raskaana riippuvien kukintojen alla, tiuhassa siimeksessä, virtaavan veden partaalla, nauttien monia hedelmiä taukoamatta ja estämättä, ja makaavat korotetuilla vuoteilla. Me olemme kasvattaneet ja tehneet heille neitsyitä, rakastavia ja nuoria oikeanpuoleisia varten, joukko aikaisempia ja joukko myöhäisempiä. Entä keitä ovat vasemmanpuoleiset? He ovat polttavassa tuulessa ja kiehuvassa vedessä, paahtavassa varjossa, ei suloisessa eikä viileässä. Ennen tätä he olivat rikkaita, pitivät kiinni suuresta synnistään ja sanoivat, herätettäisiinkö meidät muka henkiin, kun olemme kuolleet ja multaa ja luita? Entä sitten esi-isämme? Sano, aikaisemmat ja myöhemmät kootaan yhteen tiettynä päivänä. Sitten te harhaajat ja kieltäjät saatte maistaa tsakkunpuun hedelmää ja täyttää sillä vatsanne. Te saatte juoda kiehuvaa vettä janoon nääntyvän kamelin ahnaudella. Tällainen on heidän paikkansa tuomion päivänä. Me olemme luoneet teidät. Miksi te ette usko sitä? Mitä te arvelette vuodattamastanne siemenestä? Tekö sen luotte vai me? Me säädämme, milloin te kuolette, eikä kukaan voi estää meitä vaihtamasta teitä toisiin kaltaisiinne ja muuttamasta teitä sellaisiksi, mitä te ette edes tiedä. Kyllähän te tiedätte ensimmäisen luomisen. Miksi ette sitten ota varoitusta vastaan? Mitä arvelette pelloistanne? Tekö niitä kylvätte vai me?
Jos me tahtoisimme, me antaisimme viljan korventua niin, että te jäisitte valittamaan. Me olemme jääneet velkaan, meidät on ryöstetty. Mitä te arvelette vedestä, jota te juotte? Tekö saatte sen laskeutumaan pilvistä vai me? Jos me tahtoisimme, me voisimme antaa sen muuttua suolaiseksi. Miksi te ette ole kiitollisia? Mitä te arvelette tulesta, jonka te sytytätte? Tekö olette kasvattaneet polttopuun vai me? Me olemme tehneet sen muistutukseksi ja aution maan matkaajille hyödyksi. Ylistä siis mahtavan herrasi nimeä. Ei. Minä vannon kautta laskevan tähden. Tämä on, kumpa vain sen tietäisitte, mahtava vala, että tämä on jalokoraani, varjellussa kirjassa, johon saavat koskea vain puhtaat. Tämän on lähettänyt maailman Herra. Halveksitteko te tätä tarinaa ja teette kieltämisestä toimenne? Mutta entäpä kun sielu on jo kurkussa? Silloin te saatte nähdä. Me olemme lähempänä kuolevaa kuin te, mutta ette te näe. Miksi? Jos kerran ette joudu tuomiolle, te ette tuo kuolevan sielua takaisin, jos olette vilpittömiä. Jos hän on niitä, jotka pääsevät Jumalan lähelle, häntä odottaa lepo ja rauha ja autuuden tarhat. Ja jos hän on oikeanpuoleinen, niin rauha sinulle, sinä oikeanpuoleinen. Mutta jos hän on harhaava kieltäjä, kiehuva majapaikka ja tulen paahde. Tämä on varma totuus. Ylistä siis mahtavan herrasi nimeä. 57. Raudan suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Kaikki, mikä on taivaassa ja maassa, ylistää Jumalaa, sillä hän on mahtava, viisas. Hänelle kuuluu taivaan ja maan valtius, ja hän herättää henkiin ja antaa kuolla. Hän on kaikkivaltias. Hän on ensimmäinen ja viimeinen, näkyvä ja salattu. Hän on kaikki tietävä. Hän loi taivaan ja maan kuudessa päivässä ja nousi sitten valtaistuimelleen ja tietää kaiken, mikä menee maan sisään ja mikä tulee sieltä ulos, mikä laskeutuu taivaasta ja mikä nousee sinne. Missä olettekin, hän on teidän kanssanne. Jumala näkee, mitä te teette. Hänelle kuuluu taivaan ja maan valtius. Kaikki palaa Jumalan luo. Hän saa yön painumaan päivään ja päivän yöhön, ja hän tietää, mitä ihmisen mielessä liikkuu. Uskokaa Jumalaan ja hänen lähettilääseensä ja jakakaa siitä, mitä hän on antanut teidän hallintaanne. Niitä teistä, jotka uskovat ja jakavat omaisuuttaan, odottaa suuri palkka. Jos te väitätte uskovanne, miksi ette sitten usko Jumalaan ja lähettilääseen, joka kutsuu teitä uskomaan Herraanne ja jonka kanssa te olette tehneet liiton? Jumala lähettää palvelijalleen selkeitä merkkejä viedäkseen teidät pimeydestä valoon. Jumala on teille laupias, armelias. Miksi te ette kuluta omaisuuttanne Jumalan tiellä, vaikka maa ja taivas kuuluvat hänelle? Eivät muut teistä ole samanveroisia kuin ne, jotka kuluttavat omaisuuttaan ennen voittoa ja taistelevat Jumalan tiellä. Nämä ovat korkeammalla sijalla kuin ne, jotka kuluttavat ja taistelevat vasta sen jälkeen, mutta molemmille Jumala on luvannut parhaimman palkkion. Jumala tietää, mitä te teette. Kuka antaisi Jumalalle hyvän lainan, niin että hän maksaisi sen kaksinkertaisena takaisin ja lainanantajaa odottaisi jalopalkka? Sinä päivänä näet uskovien miesten ja naisten valon rientävän heidän edellään ja oikealla puolellaan. Tänään te kuulette hyvän sanoman. Teitä odottavat puutarhat, joiden notkelmissa virtaa puroja ja joissa te saatte ikuisesti asua. Tämä on suurin voitto. Silloin teeskentelijät, sekä miehet että naiset sanovat uskoville, odottakaa meitä, että saisimme lainata kipinän teidän valostanne. Heille vastataan, kääntykää takaisin ja etsikää sieltä itsellenne valoa. Heidän väliinsä pystytetään muuri, jossa on portti. Sen sisäpuolella on armo ja sen ulkopuolella rangaistus. Teeskentelijät huutavat uskoville. Emmekö olleetkin teidän puolellanne? Uskovat vastaavat. Kyllä, mutta te saatoitte itsenne kiusaukseen, odottelitte ja epäilitte, ja teidän omat toiveenne viettelivät teitä aina siihen asti, kunnes Jumala antoi käskynsä.
Pettäjä sai teidät uskomaan väärin Jumalasta. Tänään teiltä ei oteta vastaan lunnaita sen enempää kuin uskottomiltakaan, vaan tuli on teidän majapaikkanne ja teidän suojelijanne. Siinä vasta huono määränpää. Eikö olisi jo aika uskovien sydämen nörtyä muistamaan Jumalaa ja sitä totuutta, joka on heille laskeutunut, etteivät he olisi niin kuin ne, jotka ovat saaneet kirjan aikaisemmin ja joiden sydän on kovettunut heidän aikansa venyessä? Useimmat heistä ovat syntisiä. Tietäkää, että Jumala virvoittaa Martaan maan. Me olemme tehneet merkit teille selviksi, jotta te tajuaisitte. Ne miehet ja naiset, jotka jakamalla almuja antavat Jumalalle hyvän lainan, saavat lainansa takaisin kaksinkertaisena ja heitä odottaa jalopalkka. Ne, jotka uskovat Jumalaan ja hänen lähettiläisiinsä, ovat vilpittömiä ja pääsevät Herransa läheisyyteen. Heille kuuluu heidän palkkansa ja heidän valonsa, mutta uskottomat, jotka kieltävät meidän merkkimme, ovat helvetin asukkaita. Tietäkää, että tämänpuoleinen elämä on vain leikkiä, huvitusta ja turhaa koreutta. Te kerskutte toisillenne ja kilpailette omaisuudellanne ja lapsiluvullanne. Tämä on vain kuin sade, jonka esiin nostama kasvillisuus ilahduttaa uskottomia, mutta sitten kuivuu ja kulottuu ja muuttuu oljeksi. Tuonpuoleisessa odottaa ankara rangaistus, mutta myös Jumalan anteeksianto ja suosio. Tämänpuoleinen elämä on vain pettävää nautintoa. Kiirehtikää Herranne anteeksiantoa kohti puutarhaan, jonka leveys on kuin taivaan ja maan leveys, ja joka on valmistettu niille, jotka uskovat Jumalaan ja hänen lähettiläisiinsä. Tämä on Jumalan armo, jonka hän antaa kenelle tahtoo. Hänen armonsa on mahtava. Jokainen onnettomuus, joka kohtaa maata tai teitä itseänne, on kirjoitettu kirjaan jo ennen kuin me luomme sen. Tämä on Jumalalle helppoa. Tämän me kerromme, jotta te ette surisi sitä, minkä menetätte, ettekä iloitsisi liikaa siitä, minkä hän teille antaa. Jumala ei rakasta itserakkaita kerskureita, jotka ovat saitoja ja käskevät muitakin olemaan saitoja. Joka kääntyy pois, tietäköön, että Jumala on vauras, ylistetty. Me olemme lähettäneet lähettiläämme esittämään selkeitä todisteita ja antaneet heille kirjan ja vaan, jotta ihmiset punnitsisivat oikeudenmukaisesti. Me olemme myös lähettäneet raudan, jossa piilee mahtava voima ja paljon hyötyä ihmisille. Näin olemme tehneet, jotta Jumala tietäisi, kuka auttaa häntä ja hänen lähettiläitään salassakin. Jumala on voimakas, mahtava. Me olemme lähettäneet Noan ja Abrahamin ja antaneet profetian ja kirjan heidän jälkeläisilleen. Osa heistä kulkee oikeaa tietä, mutta useimmat ovat syntisiä. Heidän jälkeensä me olemme lähettäneet toisia lähettiläitä. Me lähetimme heidän jälkeensä Jeesuksen, Marian pojan, ja annoimme hänelle evankeliumin. Me panimme hänen seuraajiensa sydämeen armon ja laupeuden, mutta munkkiuden he keksivät itse. Me emme säätäneet sitä heille, vaan he keksivät sen tavoitellakseen Jumalan suosiota, mutta eivät he ole noudattaneet sitä kunnolla. Me olemme antaneet niille heistä, jotka uskovat, heidän palkkansa, mutta useimmat heistä ovat syntisiä. Uskovaiset, pelätkää Jumalaa ja uskokaa hänen lähettilääseensä, niin hän antaa teille kaksin verroin armoaan ja asettaa teille valon, jonka varassa te näette kulkea ja antaa teille anteeksi. Jumala on anteeksi antava, armelias. Tämän me olemme kertoneet, jotta kirjan ihmiset tietäisivät, ettei Jumalan armo ole heidän vallassaan, vaan että kaikki armo on hänen kädessään ja hän jakaa sitä, kenelle tahtoo. Jumalan armo on mahtava.